Hei, olen sairaanhoitaja Anne Kantola ja työskentelen Laastarin lähiklinikalla, joka on hoitajaklinikka. Hoidamme äkillisiä ja yleisiä sairauksia. Käynnin hinta on 45 €, eikä meille ole ajanvarausta. Laastarin lähiklinikan asiakaskäynti pitää sisällään asiakkaan haastattelun ja protokollan mukaiset tutkimukset. Sairaanhoitaja konsultoi tarvittaessa lääkäriä, joka määrittelee lääkehoidon tarpeellisuuden. Käynnin jälkeen asiakas saa mukaan hoitokertomuksen, potilasohjeen ja tarvittaessa voi hakea lääkkeet lähimmästä apteekista. Rokotuksen hinta on 25 €. Rokotamme klinikalla yleisiä rokotuksia. Meillä toteutuvat käypähoitosuositusten mukaiset hoitokäytännöt. Tervetuloa Laastarin lähiklinikkaan. Lisätietoa saat meidän nettisivuilta.